Se on Vespa tässä, morjes. Tänään puhutaan kolmen eri yrtin terveysvaikutuksista ja mulla on tässä videon lopuksi teille pieni yllätys myös. Ei mitään, mennään eteenpäin, nimittäin meillä on tänään käsittelyssä sitruunamerissan, damianan sekä ruusun terveyshyödyt ja miten ne toimii yhdessä. Tuossa lopuksi mä annan teille vinkin sitten tommoseen lemmenteehen myös. Eli näistä saa hyvän lemmenteen tehtyä. Ja niitä löytyy valmiina, jos ei halua itse tehdä. Mennään aluksi tähän ruusuun. Eli Rosa damaskeena on tää yksi ruusu, mitä mä tässä käsittelen. Näitä on useita eri ruusulajikkeita, mutta tää latinankielinen nimi on Rosa damaskeena, mitä mä käsittelen. Näitä terälehtiä käytetään, näistä voidaan keittää sitten teetä. Eli latinankielinen nimi on Rosa damaskeena. Ja ruusuperheeseen kuuluu yli 130 lajia ja tuhansia alalajikkeita. Mutta yleisesti ottaen kaikki ruusut on syötäviä ja niitä voidaan käyttää teessä, mutta jotkut lajikkeet on makeita ja toiset on sitten vähän katkerampia. Ja ruusuteestä saadaan semmoinen aromaattinen yrttijuoma ja se on, niitä on valmistettu yleensä noista ruusun terälehdistä ja silmuista. Ja nämä sitten kerrotaan ja eri tutkimuksia on, mitkä osoittaa, että nämä tarjoaa sitten lukuisia terveyshyötyjä. Muun muassa painon pudotukseen auttaa, ja niissä on semmoisia yhdisteitä, mitkä sitten poistaa myrkkyjä kehosta ja auttaa painon pudotuksessa. Sen lisäksi se lievittää stressiä ja masennusta, eli auttaa myös väsymykseen. Yleensä tulee tämmöistä levottomuutta tai unettomuutta, jos on stressiä, niin se aiheuttaa ärtyneisyyttä ja kylmyyttä, niin tämä lievittää sitä stressiä ja masennusta. Ja niitä käytetään myös maksan ja vatsan suojaamiseen. Eli kun ruususta niistä erittää teetä, niin se on kyky, se parantaa maksaongelmia ja heikkoutta ja ummetusta parantaa. Puhdistaa virtsarakkoa ja maksaa. Ja se nimittäin edistää sapeen virtausta. Ja nämä on ihan tutkittuja ja todistettuja tuloksia. Näistä löytyy useita tutkimuksia Ayurvedasta tieteestä eli Intian suunnasta, mutta ihan Euroopassa ja muuallakin on tutkittu. Ja ruusut, se maku yleensä on semmoinen, että se helpottaa mielialaa ja se tuoksu ja maku, se helpottaa mielialaa itsessään ja lievittää silleen masennusta. Ja ne sisältää paljon C-vitamiinia, pektiiniä, omena- ja sitruunahappoja ja ne sitten tasapainottaa mieltä. Eli toi ruusu on hyvä, sit saa hyvää teetä. Mutta sitä kun yhdistää damianaan ja sitruunamelissaan, niin niillä on todella hyvät yhteisvaikutukset. Eli mennään seuraavaksi damianaan, eli Turnera diffusa on sitten tämä latinankielinen nimi. Damianalla on sitten monenlaisia vaikutuksia. Ja tämä on tämmöinen pieni kukkiva pensas, kuten tuossa kuvassa nähtiin. Niin tuolta näyttää ne kukat ja lehdet. Ja se on tosiaan pieni kukkiva pensas, ja sen lehtiä ja varsinkin sen niin kuin lehtiä enimmäkseen käytetään teessä. Myös mausteviinissä ja tonikkina. Se yleensäkin parantaa terveyttä tutkimusten mukaan. Sillä on pitkä historia myös afrodisiaakkina, eli lemmenkasvina. Eli se nostaa lipidoa, seksuaalisia haluja ja semmoisia fiiliksiä. Se tuottaa kehollista mielihyvää, ja niin kuin mulla ainakin lähtee niin kuin täältä alatsakrasta käsin, eli täältä miehisyysalueelta niin sanotusti ja naiseusalueelta lähtee virtaamaan energiaa ja sitten jos sitä ei hukkaa heti niin kuin you know, tiedätte, sitä energiaa ei välttämättä hukkaa sitten runkkaamalla niin sanotusti pois, niin se nousee sitten ylöspäin kehoon. Ja se on tosi miellyttävä fiilis tuosta, miellyttävä efekti tuossa. Eli sitten on mukava keitellä semmoista lemmenteetä, mennään siihen sitten tuossa lopussa, niin siihen sopii tämä damiana myös. Niin kuin efektiltään. Ja sillä on tosiaan pitkä käyttöhistoria, ihan niin kuin tuhansia vuosia ajasta on käytetty lemmenkasvina, ja on omista kokemuksista voin sanoa, että on kyllä toimiva siihen. Ja sitä sitten käytetään tosiaan kehollista mielihyvää seksuaalista kasvattamana, ja lipidon kasvattamiseen se auttaa myös kuukautiskiertohäiriöiden ehkäisyssä ja hoidossa. On monipuolinen yrtti, se edistää ruoansulatuskanavan terveyttä myös, helpottaa rasvojen ja sokereiden hajoamista ruoansulatusjärjestelmässä, eli sillä on hyviä efektejä. Ja sillä on myös rentouttava ja ruoansulatusta stimuloiva vaikutus.
Joka sitten on silleen, että se voi auttaa lievittämään pääsärkyä, lihassärkyä ja vatsakipuja myös jonkin verran. Ja sitä käytetään myös se sisäisesti hermostuneisuuden, ahdistuksen sekä masennuksen hoitoon. Mulla ainakin on tullut semmoinen mukava olo kyllä tosta. Ja sopii siis lemmen hetkiin tai muuten vaan nostattaa keho ja mielen olotilaa. Tällainen on siis Damiana. Ja mennään sitten seuraavaksi sitruunamelissaan. Nimittäin sitruunamelissa on myös mielenkiintoinen kasvi. Ja aika paljon teessä käytän myös sitruunamelissaa. Aika paljon, jos laitaan jotain muuta, niin mulla aina siinä sitruunamelissa on pohjana siinä. Se tuo sellaista mukavaa pientä makeutta siihen. Ja se on miellyttävä kasvi. Niin se on, tämä on mulla päivittäisessä käytössä. Mennään sitten niihin, että miten sitruunamelissa sitten vaikuttaa. Tämän sitruunamelissan latinankielinen nimi on sitten tämä Melissa officinalis. Ja tämä on minttuperheeseen kuuluva sitruunainen yrtti. Tuossa vähän niin kuin, se näyttääkin vähän niin kuin mintulta tuossa nuo lehdet. Tuommoiset pehmeät kivat lehdet. Ei kannata sekoittaa nokkoseen, ei todellakaan ole niin kuin... No, näyttää vähän samalta ehkä, mutta täällä ei käsittääkseni ei ole pistäviä noin varret tai muuta. Tämä sisältää runsaasti antioksidantteja, siitä on hyvä flavonoideja, terpeenejä, polyenoideja. Eli yleensä kun on antioksidantteja, niin tarkoittaa sitä, että se parantaa helposti sanottuna tai yksinkertaisesti sanottuna parantaa immuniteettia ja pitää sut kondiksessa. Näitä väitteitä ei ole FDA, Evira, Ruokavirasto tai muut, ei ole varmistanut. Mutta kyllähän näistä tutkimuksia löytyy, että jos ne haluaa varmistaa, niin siitä vaan katsomaan tutkimuksia. Yrttien tehoista aika vähän nykyään puhutaan, että enemmän ihmiset saa tehotuotettu ruokaa ja muuta, ja sitten ne sairastuu ja vetää lääkkeet. Mutta yrtiellähän voi pitää terveyttä yllä tutkimusten mukaan. Tämä ei ole mun väitämä, kerron vaan tutkimuksissa, mitkä näin sanoo. Tämä on sitruunainen yrtti. Ja tosiaan sisältää paljon noita hyviä. Ja sen takia tätä on käytetty luonnollisena lääkkeenä monivaivaisen vuosisatojen ajan, ehkä tuhansien vuosien ajan. Mutta mitkä sitä nämä edut on tarkemmin, niin tätä käytetään hermostuneisuuteen, unihäiriöön, toiminnallisiin mahasuolistokanavavaivoihin, kuukautiskipuihin ja virtsakouristeisiin, niin auttaa näihin. Tämä antaa henkistä selkeyttä, keskittymistä ja rentouttaa. Eli hyvä fokusta ehkä johonkin opiskelunkin auttaa sitten, että pystyy enemmän sit keskittyä siihen, mitä lukee. Tätä käytetään laajalti ahdistukseen ja unettomuuden hoitoon, vähentää ahdistusta ja stressiä sekä helpottaa unihäiriöitä. Eli myös, mullahan on siinä uniteessä, myös on sitruunamelissa, sitten siinä on laventelia ja muutakin, mitkä auttaa unen saantiin, niin todella hyvä siihen, jos on unensaannissa häiriöitä, niin suosittelen sitä mun uniteita, mitä löytyy sklkauppa.etsy.com-sivustolta, mutta se linkit on sitten videolla myös. Tämä nostaa keskittymiskykyä tosiaan, eli se on aika hyvä juttu. On saatu parempia tuloksia, opiskelijat on saanut jopa niin kuin testeissä, kun ne on ennen juonut sitä sitruunamelissa teetä, tai ilmeisesti syöneet sitä, tai joku tämmöinen keissi. Ja sitten, jos on nyt jotain herpesongelmia tai muita, niin on tutkimukset osoittaa myös, että täällä on myös sitten, kun tämä sisältää polyfenoleita, niin se auttaa merkittävästi huuliherpeksen hoitoon ja torjuu sitä simplex-virusta. Ja vyöruusu ja muihin on myös sitten auttanut. Eli nämä on sitten tämmöisiä, mitä lääkärit ei suosittele näitä, ne suosittelee siihen omat lääkkeet, mutta tutkimukset kertoo, että yrteillä on hyötyä. Muista kysyä omalta lääkäriltäsi neuvoa ja kysy, tietääkö hän näistä yrteistä myös. Ruoan sulatushäiriöihin auttaa myös. Eli tämä vähän parantaa sitten ruoan sulatusta, poistaa noita kaasoja ja pahoinvointia ja tuommoista, niin aika hyvä yrtti myös siihen. Tämä voi auttaa lievittämään niitä oireita, että tästäkin on jonkinlaista tutkimustietoa löytyy. Alright, mennään sitten eteenpäin, nimittäin tältä näyttää tämmöinen T-sekoitus, mitä löytyy sklkauppa.etsy.com-sivustolta. Jos kiinnostaa nämä terveysvaikutukset suoraan, niin voihan noita sitten kasvattaa itse ruusuja ja näitä tällä ja tehdä itse. Sehän on täysin ilmasta, että haki kuin siemenet ja muut. Mutta jos haluaa suoraan silleen, että löytyy valmiina, niin mulla on valmis sekoitus, mistä löytyy näitä kaikkia kolmea. Ja siinä on noin ruusut tuo todella miellyttävä maun sitruunamelissan kanssa siihen. Ja sitten siinä on se Damiana, mikä nostattaa niitä lemme-efektejä. Eli nämä kaikki terveyshyötyvaikutukset saadaan käyttöön siitä, mitä Evirit ja muut ei ole varmistanut. Mutta mitkä on olemassa tutkimusten mukaan, että on käytetty satoja vuosia siihen.
ne on olemassa, jos ne haluaa käyttöön, ja sitten ehkä on joku deitti tiedossa tai vaimokkeen kanssa romanttisiin iltoihin sopii mukavasti. Ja jos on silleen, että hei, on tullut just tutustunut johonkin kivaan tyttöön tai tyttö on tutustunut johonkin kivaan poikaan, niin haluatte fiilistellä yhdessä, että hei, olette vähän tutustunut ja hei, tuuppas mulla treffeille, keitetään lemmenteetä ja siihen vähän kynttilät palamaan, niin ai että kun ruusu maistuu siinä mukavasti. Hunajakatsi laittaa joukkoon. Tämä on sitten semmoista, että aika riittosaa, koska toi ruusu on itse asiassa aika vahva makusta. Ja siinä on tietysti näitä muitakin, mutta sitruunamelissä vähän tasapainottaa sitä, mutta ei tarvitse kauhean paljon laittaa. Ei tarvitse kauhean paljon laittaa, sen mä sanoin. Tuossa on 25 grammaa, niin tuosta saa helposti 20 kupillista. Helposti 20 kupillista, mutta ehkä jopa johtuu kuin minkä makusta haluaa, mutta jos ei halua semmoista kauhean intensiivisen makusta, niin tuosta saa enemmänkin. Kyllä mä sanoisin, että ehkä jopa 40 kupillista saa. Että yleensä se suositus, kun teetä on niinku gramma kautta yksi teelusikallinen, ehkä vähän about semmoinen teelusikallinen, ei mikään kukkurilainen teelusikallinen, perusteelusikallinen, niin tuosta saisi semmoinen 20-25 semmoista, jos sillä grammamäärällä menee. Mutta aika intensiivistä toi ruusu on, että pienemmälläkin pärjää, eli tällaista. Tuommoinen setti on tosiaan siellä SKL-kaupassa tiedossa sitten näkyy, että on niin kuin laatuyrittäjä, olen itse koostanut nuo Kreikassa on kasvatettu noi ruusut ja sitruunamelliset ja muut laatupaikka, ja se on aika tunnettu sivusto, mitä mä oon sitten tilannut noita ja isompina määrinä, että mä saan tehtyä sitten näitä itse, ja on sitten itse sekoittanut ne ja tehnyt tämmöisen erikoisyrttiteen teille, mitä ei saa mistään muualta. Eli hieno setti. Jos kiinnostaa, niin tosiaan täällä on sitten muitakin terveysvaikutuksellisia, hyvämakuisia settejä. Löytyy rentoyöteetä myös, jos on uniongelmia, ja sitten on tuommoista metsästä settiä, missä on mustikanlehtiä ja kaikkea muuta. On toffeeteetä, mikä on muuten mun itse oma suosikki. Niitä on nyt vain kolme tällä hetkellä, että jos meinaatte tilata, niin tilatkaa nopeasti. Lemmenteetä löytyy joku 10 tällä hetkellä, että sitä on kyllä saa ja sitten lisää varastoon, jos noi toffeitetkin loppuu, niin sitä on tulos myöhemmin, mutta sitten siellä on muitakin, tuossa nyt näkyy noin 4, mä otin vaan screenshotin nopeasti, siellä on alempana sitten lisää. Eli tämmöinen, jos haluatte ne käyttöön, niin todellakin suosittelen skl.etsy.com ja ei mitään, mukavaa iltaa sitten teille ja nauttikaa elämästä ja noin, se näyttää ajetaan. Hyvä setti, vaikka itse sanonkin, ja ei mitään, nähdään tulevilla videoilla, ja tykätkää videosta, tätä saa jakaa sitten johonkin yrittiryhmiin ja niin edespäin, jos jotkut haluaa tämmöistä informaatiota, jos tiedätte jotain, jota kiinnostaa yrittien terveysvaikutukset, jos olette yrittiryhmissä muissa, niin jakakaa ihmeessä sinne videosta saa tykätä, ja tilatkaa kanava, jos kiinnostaa yrittien terveysvaikutukset, yliluonnolliset asiat, tai siis nämä avaruuselämäjutut, mä oon vähän hörhö, niin jos ne kiinnostaa, niin niistä löytyy paljon tietoa, ja yleensäkin maailman tapahtuma, mitä ympärillä tapahtuu, niin tutkin kaikki monia insider-lähteitä, ja no, mun kanavat voisit tarkemmin katsella, että onko se tilauksen arvoinen, siellä on paljon kontenttia kyllä, ja ei mitään, katsellaan tulevilla videolla, nautitaan elämästä ja nautitaan teestä. Morjes, jouluksi settiä.